Noniin, se olisi video numero 2. Yritetään nyt vähän tosiaan tehdä näitä. Ja näyttää mitä tehdään, miten tehdään ja niin päin pois. Tänään meillä olisi vuorossa sitten kardanitunneli uusiksi tekeminen. Runkaisen päät on tehty uusiksi. Vahvikkeita on tehty sinne vähän. Putkia ei ole vielä taivutettu, mutta runkaisella on vahvistettu sieltä kärkeä. Yksi tuki on poistettu tuolta ja puuttailtu uusi runkopalkki tai toi moottorin palkki siihen, että se on varmasti kans kohdallaansa. Ja katsotaan mitä on tehty oikein näytöltä. Eli nää on nyt 6 millistä, että siihen saadaan tehdä kierteet suoraan tähän levyyn ja saadaan siihen bassbaari. Tänään kävin hakemassa 10 milliä alumiinilevyä, että saadaan siitä leikata siihen alumiinista noin laput ja alumiinille putke on tuolla jo kans kyytillä. Sitten tehdään kiinteä putki tähän alas suojaamaan koko keulaa. Vähän erilainen suoja. Näette sitten kun saan sen joskus valmiiksi, niin tehdään siitä vähän. Näytän sen teille kyllä. Tuohon on tehty tommonen 2 millin levystä kulmatuki, johon on tehty tämmönen tuning viisteytysvahvistus. Siinä on enemmän kiertojäykkyyttä kuin siinä on toi viisteytys. Nämä reunatkin on tehty 6 millisestä, koska tähän hitsataan sitten poikittain tuleva putki tänne toiseen. Ja näihin tulee näihin. Alatukivarsi tulee tähän kiinni ja tämä vahvistaa tän. Meillä on kerran taittunut nämä täältä, kun ei ollut näitä paikallaan, kun meillä oli ennen tässä Funo Auto Tuning eli FAT etupään kääntyvissetti, mikä oli kyllä ihan suoraan sanottuna se P-llä alkava sana. Ja siinä ei ollut noita vahvikkeita ollenkaan käytössä. Ja sitten laitettiin Weisswap eikä tajuttu, että se tarvii ne orkkisvahvikkeet. Niin meillä kävi siinä semmonen pieni lapsus. Mutta nyt ne on ollut ja kestänyt, kun ne on paikallaan. Täällä on kanssa tehty nuo. Ja sitten nää vielä sipistellään nää lamellilla vielä oikein siisteiksi ja näteiksi. Sitten seuraavaksi alettaisiin käydä hakemaan laserivaan, niin tehdään suorat piivat. Leikataan tosta auki ja tonne noin. Ja käytiin hakemaan peltiä ja tänään ja pokkaria ja vähän kaikkea, niin saadaan ruveta taivuttaa. Tämähän on ollut tää meidän kardanitunneli tämmönen, että on tehty vaan siihen reunaan vaan tommonen levennys, että siihen saatiin se sideloaderin vaihteisto. Mutta nythän siitä päästään sitten eroon, tehdään siitä kokonaan vähän leviämpi, että saadaan se vaihteisto sieltä pihalle. Mutta lähdetään näistä nyt eteenpäin. Vesko, sano moi kameralle. Moi kameralle. Siihen tuli nyt tommonen alkoluukku. Siitä sitä sitten lähdetään työstä. Pala kerrallaan. Vedettiin laaserilla siihen viivat reunoihin. Vesku yritti siinä purkaa pedalboxia pois, mutta joku kyrpä rupesi vetää rälläkällä sillä lailla, että lähti hiukset päästä. Hehe. No joo, siinä tuli eilen illalla vähän sitten hässäkkää, kun tässä oli monta touhua ajaa, niin siinä sitten vähän unohtui taas perinteisesti kuvailut. Niin siihen tuli nyt ensimmäinen pelti eilen. Pokkailtua ja leikkailtua, hitsailtua. Se olisi nyt siinä. Paljonhan siitä ei siihen jää, kun siihen vedetään kardanitunneli. Mutta sitten meillä olikin täällä oikein, koska V8-moottorilla ajaa, niin silloinhan voi olla redneck oikein viimeisen päälle. Niin meillä oli täällä vähän maalihommia, niin Mikko vetäisi siihen lipakapinnat puskureihin eilen. Sitten meillä oli täällä tämmönen niin kutsutusti redneck paint boot. Toimi kyllä
Toimi kyllä tosi hienosti. Yleensä kun täällä hallilla maalailee, niin koko halli on aina ihan sumussa, mutta täällä oli nyt ihan halliin ei tullut mitään oikein sumuja ja ei laskeutunut sumu tähän päällekään. Sitä vähän ihmeteltiin, että näissä tuli ihan sillain tosi hyvät näistä puskureista. Että luulisiko, ei meillä ollut nyt puhallinta, kun se ei saapunut. Tilattiin kyllä tänne puhalle, tuossa on vielä poistoilman tuosta pihalle, mutta eihän se saapunut. Niin. Puilosta 79 € pop-upia ja siihen vähän perussuojamuovia. Se varmaan kun paineilmalla täällä maalaa, niin se sen verran painaa tuolta alareunoista pihalle päin, niin se pöly ei päässyt ylös, vaan se laskeutuu alas. Tää oli kyllä ihan hyvä idea. Gotta catch another fight, yeah. The apple bottom make 'em wanna bite, yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, don't know, now you know. If you broke, put your hands up, feel the beat. DJ Janelle Segano Remix. Shake my show my thong, do my thing. Ain't nothing wrong, ain't nothing wrong. Go girl, go girl, go girl, go girl, go. Moi Mikko. Moi. Noin vaan. Sinnehän se olisi hypännyt. Siellä olisi hienosteluja vaille. Kardaanitunneli paikallaan. Pakoputkelle täytyy vielä tehdä paikka. Ja sitten kun meille tuli nyt toi uusi vaihelaatikko, toi GeForcen GSR, missä on vaihelaatikon päällä sifteri, niin sille täytyy vielä tehdä semmonen pikku kyhmy tohon. Niin sitten saa sen siihen. Ja täytyy käsijarrullekin tehdä paikka. Mutta muuten olisi siinä aika lailla. Pääsis vetää vielä väri huomenna ja sitten tai ei ehkä pääse. Mutta yritetään, jos pääsis vetää väriä huomenna, niin sitä saisi ruveta laittaa uusilla palikolla kasaan päin. Ai mitä Mikko? Kyllä. On ollut tosi lepposa ja helppoja päiviä. Onko lyhyitä ja mukavia? Oho. Kiva kuulla näin 3 aamuyöllä. Ei lainkaan ollut. No niin joo, viikko sitten lauantaina tai koko viikonloppu tehtiin porukassa autoa ja siitä nyt jäi vähän kuvaamatta, mutta on siellä nyt vähän pääpiirteittäin kuvailtu taas. Yritetty opetella tätä, että täytyisi aina kuvata. Ja nyt onkin sitten viikko mennyt, ettei kerinyt koskea ja nyt on sitten taas lauantai kello 3 yöllä, niin on keritty vähän sipistelee ja katsotaan mitä sieltä oikein saatiin aikaiseksi. Eli nyt siellä olisi tuet tehty, poikkipalkki, tuki. Sitten on vahvikehitsattu kaikki saumat läpi, mitä ei ollut vielä vahvikehitsattu. Tunneli on hipistelty melkein valmiiksi asti. Tehtiin siihen nyt samalla kun se siinä oli, niin pakoputkitunneli uudestaan ja siihen pari pokkausta, niin sai siitäkin vähän nätimmän näköinen, kun se oli kantti kertaa kantti ennen. Sitten siihen olisi missähän se lienee, siihen tehtiin semmonen irrotettava pieni kaulus, mihin saa sitten kepille pussin, niin ei tarvitse tehdä semmoista ihan hirveätä tötteröä, koska toi vaihelaatikon päähän on melko korkea toi sifteri. Niin. Mutta se olisi nyt siinä ja seuraavaksi sitten moottorin korvat uusiksi, kun moottori siirtyy nyt taaksepäin tonne. Saatiin sitä 5 senttiä taaksepäin. Moottorikorvat uusiksi ja sitten vaihelaatikolla niin joutuisi muutenkin tekemään uuden korvakkeen, kun ei ole enää vanhaa tunnelia, missä se oli kiinni. Kardaani on nyt kysymysmerkki, että tarviiko sitä lyhentää. Ja täytyy nyt ensin saada vaihelaatikon korvat tehtyä ja kannakkeet, että se saadaan se väri. Moottorikin tuli koneistamolta ja kaikki on kunnossa ja kaikki mitat oli kohdallaansa ja niin päin pois. Taas kerran. Jos on jotain kysyttävää, niin kysykää. Tehdään taas video, kun saadaan sitä tästä eteenpäin. Kiitos!